Tiesitkö, että Neste Oy on yksi harvoja suomalaisia yrityksiä, jotka tekevät avointa yhteistyötä maailman talousfoorumin, WEFin kanssa? Neste on myös täysin sitoutunut noudattamaan YK:n Agenda 2030 kestävän kehityksen hanketta, mitä Neste ylpeästi esittelee esimerkiksi omilla kotisivuillaan. Ja kuten lähes kaikki suuret kansainväliset yritykset, myös Neste tukee yhteiskuntaa murentavaa Pride-liikettä. Uskotko tosiaan, että yritys, joka tekee näin avoimesti yhteistyötä pahamaineisen maailman talousfoorumin kanssa, ajattelee suomalaisten parasta, vai onko takana jotain aivan muuta? Maailman talousfoorumi, joka avoimesti ajaa muun muassa fossiilisten polttoaineiden täydellistä kieltoa. Luuletko tosiaan, että Suomi kylmässä Pohjolassa pärjää jatkossa ilman öljyä, kivihiiltä, maakaasua ja turvetta? Agenda 2030, ylpeästi kohti totalitarismia.